ohjaa omaa ajokkään. Ja satullaan takaisin lennosta. Kyllä, ja sitten seistaa tosiaan muuten tuolla paikoilla, ja siellä on jaloille tehty se pilikkeen ja monenlaisia muutoksia, myös jarruilta tehdään. Silloin pystyy tehdä tämmöisiä suhteellisia hieno pikku. Kyllä. Ei kyllä lähde näillä kunnilla mopo käsistä näköjään. No ei näköjään lähde, ja hallitusti pyöritään tossa ja kellot on pystyssä tasapainolla ja jarruilla kaasulla ohjalla. Ja nyt se on pyörän ulkopuolella kokonaan. Sen ohjaaminen näyttää helpolta, mutta mä itse kuulin, että mä olisin kokonaan oman ajokin ulkopuolella yritin siellä ohjata. Eihän siitä tulisi mitään. No ei todellakaan. Se on kyllä taidokkaita. Kyllä mä oon enää kehissä. Siinä haetaan nyt ihan NASCAR-sirkkiä, eli lähdetään keittää koko kenttuna ympäri. Pojat vertais sitä, jos sofisteliä se on vähän samanlaisen juttusta tehdä. Aina vängätä johonkin päin. Kyllä, ei se helppoa, se ei tosiaan mikään kevyt pyörä. No ei todellakaan, että ihan. Kroppaa siinä tarvii ihan kunnolla olla mukana. Kyllä, ja kädet väsyy kyllä. Pitkiä matkoja. Tietysti ihan tuo. Ei haittaa sitten käsitään vaan. Noin vaan, ilman käsiin, ääni päin. Se on ihan nurin Ja yleisölle heilutella niin. On se helppoa se homma. Oh, joo. Mä en edes pääsis ton päällä väärinpäin, saatiin siitä ajankin väärinpäin. Niinpä. Kato mitä, Asko vetääkö Se varpailla ohjaa sitä hommaa. Bikesurfingia tässä ympyrää. Voi vitsi. Yleensä editse siitä. Mä luulen, että tehtaalla ei ole ihan suunniteltu tällä lailla tätä, että näitä pyöriä käytetään. Joo ei, eikä varsinkaan märällä kelle. No niin. Äkkiä heittää. No, ei taida olla sadekelin renkaat, että aika semmoset niinku kuivakelin renkaat. Ja tosiaan mennään sinne päin, mihin kuski haluaa, vaikka on tuo etupyörä ilmassa. Yhdellä kädellä ja todella hitaasti siinä, ja Ahti jo äsken kävi ja Erkka tekee uudestaan siinä samaa. Se taas teoretaan aika pientä. Ympyrää loppunut tuohon keskelle kenttää. Kyllä. Jalka maassa välillä. On se vaan niin itse. Kyllä ne vaan osaa kiipeilläkin tuossa takana. Samaan aikaan. On se. Kirvatti vedetään tuossa samalla. Se ei tosiaan mitään. Se näyttää niin kevyeltä. Se ei oo. Siis sehän se niin on. Ja tuulilla se pyyhkeet puuttu, niin Erkka noin lasit pois, että näkee varmasti. Ja nyt tulee vaativa temppu, katsotaan Okei. pyörän tuohon. Mennään se yrittää Surittaa. tällä kelillä. Ja pääsee seisomaan siihen pyörän päälle samalla kun surittaa siinä yhdessä edessä. Kyllä, kyllä. Pääsee seisottaa samalla kun Aplodit täyteen. kyllä. Aplodit Peteri. Se äsken oli aivan tunnimiin, kun tuossa on ylös alas. No niin. Kokeillaan kuinka paljon se saatu aikaisemmin pyörän takareikkoa. Saman aikaan lähteneellä vahinkoltaan keulimaan. Ja eikä oo meinaa, vaan lähti keulimaan.
kaikki sivutaan sinne. Mä otan tän syömässä siellä. Aloitan vielä selkeästi. Siellä tuli odottamaan omaa vuoronsa. Mut nyt sieltä lähdettiin sitten tulemaan jälleen kahdelle rekalle. Sieltä liuutaan ylös, ei metsä kyllä sen kädessä. Hetkinen, nyt Pemari menee sinne alle, kyllä! Jos Melsussa kuulette, siellä on Pemari teidän alla, antaa Kimi-faipeja sinne takapuskuriin. Sinne vaan läpiä, mutta joo. Mitä se nyt kaatuu kesken kanssa? No nyt siellä on kielkautu siinä. Ei oo enää Pemari teidän alla. Tähän rallia tähän loppuun. Nyt naiset kyllä vielä elämänsä kyydit, että sanois. On se mahtava. Nyt saa haataa meidän kuskia vielä. On se mainio kokemus. Ja kiitos vielä munkin puolesta meidän rohkeiden naisille.